Klassikallinen korjaamismäng, kus pää tekellään korjaa öönu. Peale viis öönä korjaamist hakkavat kukkumaka kivit. Vältikive. Minu plaan. Objekti järkip nooleklahve vasakkule ja paremmalle. Öönöt kukkuvat juhuslikkuult alla. Kiirus, alkuspunkt. Kui objekt puuttub öönä, siis uuendatakse skoori. Kivit hakkavat kukkuma.
Programmeeriminen. Kasuttamittu löyme. Parallel programmeerimist. Jotta sarnaset asiat yhtä tyklissä ja teiset teise löyme. Ära sekanei. Alusta vaikselt. Ehita elmiste versioon niitä järki. Ära jää vanassa koodikin. Testi ja kontrolli tihti. Lisää sosiaalseit aspekte. Lupaa lastel mängittää yksteistä mängä. Anna konstruktiiviset ja positiiviset takasisidet. Lisää yleissandet. Lisää heliefekte. Lisää taustamuusikkat. Loe punkte. Lisää teine mängiä. Kasuttaa reaalellulisemmat animatsiooni. Täijöstä tausta. Ja paljon muuta.